Oho. Hei. Filip. Missä sinä olet? Rauhoitu ja istu alas. Kyllä, kuulet ääneni. Kyllä. Ymmärrätkö mitä tarvitset? Ymmärrän. Hyvä. Jos haluat avaimen, Voi toimii. sinun täytyy etsiä vanha VHS-laatikko. VHS-laatikko. Siinäpä se. Hyvin löysit. Sitten kaadat ne lattialle. Lattialle. Etsit sieltä Okei. tärkeimmän Siitä videon, hopsloija, noin. joka on siis Virheen elämää, Bugs Life. Bugs Life. Siellä sen pitäisi olla. Etsi nyt. En minä löydä. No Hei, niin, mikäs tossa? siinähän se taitaa ollakin. Juuri se. Yes! Älä vielä iloitse. Laita se masinaan. Juuri sinne. Virittelet sen siihen just noin. Pistä Noin. pesään ja paina playtä. Play. Ja siitä vaan etsi vinkin. نحتاج إليه قليل من المساعدة. انتم لقطة. ما حصل؟ خش طير ما تداوليش حياته سوقة ابقى بنت خبط لزق بقى كده. اطفي نورك الخفيف. Pidä kiirettä, John. Hän kiduttaa minua täällä. Ai! Turpa kiinni, jänis. Eihän siitä videosta mitään linkkiä kuitenkaan löydä.